No niin, morjesta vaan kaikille, mun nimi on Leidonen ja tervetuloa Black Ops 2 pariin. Pelaillaan tällä kertaa Free for All ja Hijackedissa. Mulla on Scorpion Evo, missä mulla on sitten Laser Sighti, mulla on toi Dual tai Fast Mag ja oiskohan mulla sitten, hetkinen, ei oo Grippi, mun on itse asiassa pakko tarkistaa. Stokki sitten on kolmas osa ja tosiaan sitten löytyy Fragit ja Stunit siihen kylkeen. Ja sitten Ghosti, Scavenger ja Engineer löytyy perkkeenä. Mä en tiedä miksi, mä tosi huonosti muistan nämä perkit, mitä mulla on käytös. Mutta tosiaan killstreakina mulla on sit ihan tommonen perinteinen spyplane counter, sieltä tulee yksi aha. Niin perinteinen spyplane counter spyplane, sit toi Blackbird kautta Orbital Psat kautta Advanced UAV, miskä nyt ikinä haluukaan sanoa. Orbital Psathan se taitaa tässä PO2 olla. Tosiaan aikaisemmin koitin tossa tehdä videoa, sillä mä pelaan, hei vaan nyt, come on, Ryback perhana. Se on perkeleen VVE-äijät tulee tänne mun peleihin ja tappaa mua jatkuvasti. Vähän ikävää tommonen, mutta niin, koitin tosiaan puukolla tossa pelata aikaisemmin ja siis mulla yhdessä kohtaa olin aika hyväkin puukolla, mutta nyt se on taas, kun ei pelannut muuta kuin näitä videoita varten, niin se on kummasti vähän ruoasteista aidot, niin siitä ei oikein tullut sit yhtään mitään, niin pitää nyt sitten tehdä uudestaan, pelata ihan kunnon aseella. Free for All on ihan tämmönen suht mielenkiintoinen pelimuoto yleisesti ottaa. Sit on mukava tehdä videoita sillä kun, no siinä on vähän enemmän mun mielestä fiilistä kuin jossain Team Deathmatchissa. Kuitenkin tavallaan, että ei oo mitään sit tällaista, että tiimin kanssa saatetaan ylijuosta toinen tiimi. Tai sitten, että oma tiimi on niin huono, että sen takia otetaan turpaa, vaan se on ihan puhtaasti itsestä kiinni se, että miten se peli menee, niin se on ihan mukava. Nyt ei Ryback Samu enää tapettu. Onko se kolme kertaa, mutta siellä on takana joku. Ei vaan. Kolme kertaa Ryback saanut, mutta ui saakeli. Ja sieltähän se Ryback tuli taas neljännen kerran tappaa, mutta se on siis joka kerta. Siellä on äijä. Että, oi, perhana. Ei vaan. Vähän pääs yllättää tuo kaveri, mutta jossain siinä ylhäällä on kans yksi. Ei vaan. Sitten mä käyn hakee, että okei, se oottaa mua tässä. Ei ootakaan. Kumma juttu. Siellä on äijä. Saadaan se tohon tähtäimeen kunnolla. Heitä taas granaatti tohon alapuolelle. Spannaanko sinne taakse ketään? Ei. Tai ainakaan toistaiseksi. Hei vaan. Ui saatan, tulee toinen äijä. Noni, Ryback kans alas siitä. Laita taas nopeasti uudestaan aase. Siinä tulee äijä vastaan. Tai ei sit tuukka. Ei tullutkaan. Mä ajattelin, että siinä tulee. Näköjään näin väärin, katoi. Tulkitsin tuota karttaa pikkasen, että counter UAV kehille ja siinä on äijä. Ja no ei ollut sentään Ryback tällä kertaa, mutta haulikostahan sieltä taas tuli. Oliko toi S12 toi haulikko, mikä tuolla oli? Haulikko, mikä tuolla kaverilla oli käytössä. Hetkinen, mitäs UAV näyttää? Ja UAV loppukin, ok, heitetään Nade siis tonne Stunitosta ylitte. Hei vaan, onko se Ryback? Oo, perkele. Sit takas. Näin, saadaan molemmat nätisti alas. Sit siellä oli yksi jätkä, mutta se meni sinne sisälle. Ei, nyt Ryback saa meitä. Vai saako? Ei saanut, mutta joo, mutta se... Mikä toi jätkä? Roveri. Roveri pääsi vähän just ikävällä ajoituksen selkään. Heitetään granaatti tonne. Oi, ja kyllä Ryback napsahti sieltä alas. Se oli ihan onnistunut naatti, ei voi valittaa. Okei. Okay. Ei hei vaan, mä en itse asiassa tiedä, minkä takia mä lähdin hakee tota. Toi oli aika hölmö. Aika hölmö lähteä hakee tota äijää, kun mä tiesin, että sillä oli haulikko, mä kuulin sen. Mut jostain syystä kuitenkin koitin lähteä hakee sinne. Okei. Okay. Aha! Mulla oli näköjään pikkasen pää koko aika pilkistä. Meillä on näköjään aika hyvä etulyöntiasema tässä. Hyvä johtoasema, ei voi valittaa. Ja meillä ei hirveästi varmaan tässä pelissä niinku... Ei oo hirveästi mitään epäilystä, että voitetaanko me tää peliä perkele. Oikeesti tää on Ryback kyllä, se on niinku... Se on tappanut mut varmaan 7 kertaa. Okei, mistä sä tuut? Stuni yli. Oo tässä, eikö se lähti menee? Okei, okay. Ei siinä mitään. Siellä juoksee yksä ja ladataan nopeasti asea kipitää perään. Hei vaan, sieltä help, tappo. Siinä on alapuolella joku. Siinä, oo no niin hyvä. Sitten tää granaatti. Tommonen hämygranaatti tosta ylitte. Ja ei se nyt ihan mennyt silloin niinku mä ajattelin. Okei. Okay. Saadaanko me sillä?
Ja no niin, siitä viimeinen tappo. 30-10 kolmen koodilla. Ei ollenkaan huono tällainen. Ei ollenkaan huono tällainen. Pari matsia tossa pelasin lämmittelyksi tosiaan, mutta no ei kai siinä muuta. Meitsi lopettaa tän videon jälleen tähän näin, toivottavasti nautitte. Muistakaa jättää kommenttia sekä likeä ja katsellaan seuraavassa videossa. Se on morjes!